No morjesta vaan, mä oon Tuomas. Mä oon Kutilan juhlatalon isäntä ja nyt mä oon ollut tässä jo 4 vuotta, joo. Korona-aikaan 2020 ostin tämän paikan. Oli niin onnekas, että löysin tällaisen ihanan vanhan työväentalon, josta sitten tein itselleni mökin sekä vielä jatkoin tätä vuokraustoimintaa. Koska täällä paikalla on niin pitkä historia, jo 85 vuotta ollut tällaisena tärkeänä Iittalan kylän juhlapaikkana, joten mä halusin myös jatkaa sitä perinnettä yhtenä isäntänä tässä pitkässä ketjussa ja tarjota kyläläisille tällaisen ihanan kokoontumispaikan, missä he voivat juhlistaa omaa elämäänsä ystävien ja perheenjäsenien kanssa, kuten minäkin, joka tulen tänne aina viettämään aikaa perheeni kanssa, lasteni kanssa, ystävien kanssa sekä myös tapaamaan kylän ihmisiä erilaisissa tapahtumissa, joita mä tuotan täällä. Ja sitten sen lisäksi tämä vähän niin kuin toimii mulle semmoisena pikkumökkinä, että voi täällä vaikka tehdä etätöitä ja vähän taiteilla erilaisia juttuja, vaikka keramiikkaa tehdä tai maalata tauluja tai muuta semmoista. Ja sitten jos oikein hikiseksi meno yltyy, niin voi hyppää tuohon viereiseen Äimäjärveen vähän peseytymään ja uimaan sinne. Sekä myöskin voi hakea vähän mielenrauhaa kävelemällä tuohon lähimetsään, jota täällä on aika paljon ympärillä. Sekä myös peltoja, viljelyspeltoja. Tuota Suomen viljakultaa löytyy täältä myöskin. Että semmoinen paikka. Tykkään olla, rakastan. Ja tasapaino myös urbaanille kaupunkilaiselle menolle. Jotenkin tuntuu välillä, että näitä kahta maailmaa tarvii, jotta pää pysyy kasassa. Niin poispäin. Kiitos.